Olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisat tiedotusvälineiden edustajat. Tervetuloa juuri valitun puhemiehistön tiedotustilaisuuteen. Sanon muutaman sanan ajankohtaisista asioista. Eduskunnan työ jatkuu kevätkaudella kiireisenä ja työskentelytavat entisenlaisina. Puhemiehistön ohjenuorana ovat kirjoitetut ja kirjoittamattomat säännöt ja pyrkimyksenä noudattaa tasapuolisuutta sekä turvata edustajien toimintamahdollisuudet. Valiokuntatyö kulkee normaaliin tapaan ja hallitus antaa suuren määrän esityksiä. Edelleen jatkuva sota Ukrainassa, kiristynyt turvallisuustilanne itärajalla sekä Lähi-idän tilanne heijastuvat vääjäämättä myös eduskunnan työhön. Nopeasti muuttuvat tilanteet haastavat niin edustajia kuin virkamiehiä ja muuta henkilöstöä. Eduskunta on kuitenkin osoittanut, että se pystyy tekemään nopeita päätöksiä ja muutoksia, eikä päätöksentekojärjestelmä ole kärsinyt häiriöistä. Mitä kevään lainsäädäntösuunnitelmaan tulee, nostan esiin Yhdysvaltain ja Suomen välisen puolustusyhteistyösopimuksen, joka viimeistään presidentinvaalikampanjan aikana on opittu tuntemaan lyhenteellä DCA. Puolustusministeri Häkkänen ja Yhdysvaltain ulkoministeri Blinken allekirjoittivat sopimuksen 18. joulukuuta viime vuonna. Valtioneuvoston yleisistunto antaa vielä eduskunnalle hallituksen esityksen sopimuksen hyväksymiseksi ja voimaan saattamiseksi. Koska Yhdysvallat on tosiasiassa merkittävin sotilaallinen kumppani Suomelle, DCA-sopimus on osa NATO-jäsenyyttä ja osaltaan viimeistelee jäsenyyden käytännöllisen toimeenpanon. DCA selkeyttää yhteistyön pelisääntöjä ja mahdollistaa sen syventämisen kaikissa turvallisuustilanteissa. Toisena turvallisuustilanteen edellyttämänä lakina mainitsen sisäministeriössä valmisteluvaiheessa olevan rajamenettelylain. Itärajan tilanne pysyy ongelmallisena, joten lakia odotetaan eduskuntaan pikaisella aikataululla. Turvallisuustilanne on muuttunut haastavammaksi siitä, mitä se oli lain valmistelua aloitettaessa, ja tässä nähdään konkreettisesti se, minkälaisessa ympäristössä valmistelijat joutuvat työskentelemään. Lakien täytyy vastata juuri sen hetken tarpeisiin ja mielellään myös tulevaisuuden tarpeisiin. Sisäministeriöstä tulee kevätkaudella muitakin maahanmuuttoon ja kansalaisuuteen liittyviä esityksiä. Moni tulevista hallituksen esityksistä liittyy Suomen NATO-jäsenyyteen sekä luonnollisesti hallitusohjelman toimeenpanoon. On selvää, että esimerkiksi ennusteiden mukaan entisestään heikentyvä taloustilanne saattaa aiheuttaa tarkennuksia esityksiin ja niiden tärkeysjärjestykseen, ottamatta itse esitysten sisältöön tässä kantaa. Kevätistuntokaudella eduskunnalle annetaan myös kansainvälisten taloussuhteiden ja kehitysyhteistyön selonteko sekä ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko. Kiitoksia, arvoisat median edustajat. Olemme tässä valmiita vastaamaan mahdollisiin kysymyksiin. Joonas Turunen, MTV Uutiset. Täällä. Saitte 91 ääntä tuossa vaalissa, siellä osa edustajista osoitti tyytymättömyyttä puhemiestä kohtaan. Mitä ajattelette itse tästä tuloksesta? No, kyseessä on suljettu lippuäänestys ja jokaisella kansanedustajalla on perustuslain takama oikeus äänestää hyväksi katsomallaan tavalla. Oma subjektiivinen mielipiteeni on se, että kirjoittamattomista säännöistä ja vakiintuneista käytännöistä kiinni pitäminen on viisasta, koska ne käytännöt ja kirjoittamattomat säännöt suojaavat kaikkia kansanedustajia erilaisissa tilanteissa. Ja ehkä voidaan ajatella, että kirjoittamattomiin sääntöihin vetoaminen muuttuu hiukan ongelmalliseksi, jos itse ei ole valmis niitä kunnioittamaan. Mutta kuten sanottua, äänestyspäätökset ovat kunkin edustajan omassa harkinnassa. Ja vastaavaa tyytymättömyyttähän ilmeni joillakin tahoilla jo
viime kesänä, kun minut valittiin ensimmäisen kerran tähän tehtävään, ja uskon, että suunnilleen samalta ilmansuunnalta sitten näitä protestiääniä tuli tälläkin kertaa. Yle Uutisista tuli Kukka Defren. Viittasitte ilmansuuntiin. Nyt kuitenkin alle puolet kansanedustajista äänesti puhelimies miehen luottamuksen puolesta. Niin mitä ajattelette siitä, että alle puolet osoitti näin luottamusta? No, uskoakseni vastasin äsken tuohon kysymykseen, ja varmaan oikeampaa informaatiota näiden äänestyspäätösten taustoista saa kysymällä kansanedustajilta, eikä niinkään allekirjoittaneilta. Ehkä tässä vallitsevassa tilanteessa pidän tällaista protestointia hiukan yllättävänä, jos salletaan karkea ilmaisu, keskisormen näyttönä niille kansalaisille, jotka äänestivät minua presidentinvaaleissa ja jotka tällä hetkellä, joista suuri osa tällä hetkellä aivan aidosti on pohtinut omaa äänestyskäyttäytymistään toisella kierroksella. Luulen, että tämä näytelmä nyt sitten selvensi aika monien osalta sitä, miten he toimivat toisella kierroksella. Teija Sutinen Helsingin Sanomista. SDP luetteli useita syitä, jonka takia he ovat tyytymättömiä toimintaasi puhemiehenä. Näetkö itse aihetta arvioida toimintaasi jollakin tavalla? Olen arvioinut näitä toimia, joihin sosiaalidemokraattien puheenvuoroissa viitattiin jo ennen kuin tein kyseiset päätökset. Mielestäni niissä ei ole mitään huomautettavaa, ja ne ovat vallitsevien käytäntöjen mukaisia. Viime syksynä lähinnä sosiaalidemokraattien ryhmästä jotkut edustajat mielestäni kroonisesti osoittivat mieltään sekä julkisesti että talon sisällä, ja siinä tuntui ehkä punaisena lankana enemmänkin olevan konfliktin hakeminen kuin ne itse asiat, jotka nostettiin esiin. Mutta kuten sanottua, jos katsellaan viime kesänä äänestysnumeroita ja suhteutetaan se läsnäolleisiin kansanedustajiin, niin tilanne oli aika vakiintunut, joten en usko, että mikään nyt syksyn aikana tapahtunut olisi erityisesti vaikuttanut näihin kansanedustajien tekemiin päätöksiin puhemiesvaalissa. Hanna-Maria Hanna Iltalehdestä. SDP:n eduskuntaryhmän puheenjohtaja Tytti Tuppurainen kuvasi, että et ole kyennyt nousemaan päivän politiikan yläpuolelle, niin oletko omasta mielestäsi onnistunut olemaan ihan objektiivinen? No, edustaja Tuppuraiselle ja monille muillekin hänen ryhmästään tuli viime kesänä paha mieli, kun en suostunut kutsumaan eduskuntaa koolle kesken istuntotauon. Toisenlainen päätös olisi ollut historiallisesti täysin ainutlaatuinen ja vallitsevien käytäntöjen mukainen, ja pidän edelleen päätöstä täysin oikeana. Pidän myös ikävänä sitä, että joillakin edustajilla on ollut erittäin aggressiivinen ja militantti asenne puhemiestä kohtaan viime syksyn aikana. Ja mielestäni osa puheenvuoroista on ollut aika ala-arvoisia. Ei muuta kommentoitavaa tähän asiaan. Nyt esittäisin toiveen, että jos teillä on johonkin muuhun kuin sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän ja minun välisiin suhteisiin liittyviä kysymyksiä, niin niitä voitaisiin nyt esittää, koska meillä on rajallisesti aikaa käytettävissä. Sylvia Bjornevistatsbaret, kysyn jatkokysymyksen siihen, mitä itse tässä sanoit aikaisemmin. Kytkitkö siis puhemiehenä tätä tilannetta presidentinvaalejen toiseen kierrokseen? Oliko tässä jokin viesti? Ja voisitko tarkentaa, mitä sillä tarkoitit? No, viittaan siihen, että 615 000 suomalaista äänesti minua presidentinvaalien ensimmäisellä kierroksella, ja osa heistä on aivan aidosti pohtinut omaa äänestyskäyttäytymistään. Ja kun tiedetään, miltä suunnalta tämä protestiäänestäminen todennäköisesti tapahtui, niin uskon kyllä, että aika suuri osa niistä kantansa pohtivista kansalaisista osaa lukea tämän viestin, joka tässä lähetettiin.
Onko varapuhemiehillä tähän jotain sanottavaa? Kysymys on kuitenkin yli puolesta kansanedustajia. Ei ole mitään sen kummempaa kommentoitavaa. Mä voin sen verran todeta, että tämähän ei ole ainutkertaista. Musta tuntuu, että meillä on enemmän tavallaan instituutiot muuttumassa ja tietyllä tavalla politisoitumassa, ja se näkyy tässäkin tilanteessa. Et jos katsotaan, niin puhemies on saanut eduskunnan mandaatin ihan täysin sillä äänimäärällä, minkä hän on saanut, ja meillä on aikaisemminkin esimerkiksi arvostettu tämänhetkinen tasavallan presidentti ollut tilanteessa, jossa äänimäärä on jäänyt alle 100, mutta nyt tuolta salista myös puuttui aika paljon ihmisiä. Sauli Niinistön vuonna 2010 tekemä ennätys jää tällä kertaa vielä voimaan. Tässä on tulossa ilmeisesti aika kovia sopeutustoimia tulevan kevään aikana. Onko teillä jotakin toivetta tai näkemystä, että millä tavalla hallitus parhaiten pitäisi eduskunnan informoituna siitä, mikä tämä leikkaustarve oikein on ja millaisia toimia on tulossa? Jos sopiko, että vaikka aloitan tässä, niin ensiksikin niin tämä kevät tulee olemaan varmasti erittäin vaativa kaikille kansanedustajille. Ja tietysti näin puhemiehenä toivoo, että me pysymme täällä eduskunnassa asiapohjalla ja mietimme, että mikä on Suomelle parhaaksi. Ja ennustan, että olen itse ollut täällä vuodesta 2003 ja ennustan, että tästä keväästä tulee yksi vaativimmista. Johtuen siitä, että meitä haastaa sekä turvallisuustilanne että taloustilanne, mutta monet muut teemat, jotka ovat ihmisten iholla tällä hetkellä, ja myöskin kansanedustajat haluavat niistä keskustella. Toivon, että täällä pysyy asiallinen keskustelu ja etsimme ratkaisuja yhdessä. Erimielisyydet hallituksen ja opposition välillä tietysti kuuluvat tähän taloon, eikä niitä pidä pelätä. Enemmistö viime kädessä päättää, mutta tietysti mahdollisuuksien mukaan pyritään löytämään valiokuntatyöskentelyssä yhteisiä nimittäjiä ja yhteisiä tavoitteita. Ja henkilökohtaisesti toivon myöskin, kun itse on tuolla valtioneuvostossakin toiminut, niin että sieltä tulisi hyvissä ajoin meille tietoa näistä hallituksen esityksistä, että niille olisi sitten aikaa myös käsitellä täällä eduskunnassa riittävästi. Ja myöskin se, että me tarvitsemme täällä hyvissä ajoin tietoa, me tarvitsemme riittävästi tietoa, että kansanedustajilla on mahdollisuus sitten muodostaa kantaansa. Valiokunnat käyttää tässä sitä mahdollisuutta, että asioita voidaan kuulla hieman myös ennakkoon ja jopa omina asioina, koska tiedetään, että on tulossa isoja paketteja. Ja jos katsotaan tuota syksyn ruuhkatilannetta ja joitakin kärjistyneitä keskusteluja, mitä sen ympärille syntyi, niin nehän oikeastaan syntyi aikapulasta. Ja sen takia olisi tärkeää, että osattaisi ennakoida niitä tulossa olevia esityksiä, ja valiokunnilla on tiedonsaantioikeus, ja siinä mielessä voidaan ikään kuin etukäteen vähän valmistautua siihen, mitä on tulossa sen jälkeen, kun hallitus itse on tehnyt omat päätöksensä, mutta toivon myös, että se keskustelu säilyy asiantuntevana ja asiallisena, ja että asiantuntijoita ehditään riittävästi kuulla, koska varmasti edessä on vaikeita päätöksiä, sellaisia päätöksiä, jotka jakaa myös poliittisesti hyvin voimakkaasti. Pitääkö näitä äskeisiä puheita tulkita sillä tavalla, että te tuette Alexander Stubbia presidentinvaalien toisella kierroksella? Perussuomalaiset eivät minun käsitteekseni ole puolueena, enkä minä henkilönä ottaa kantaa kenenkään ehdokkaan puolesta. Tämä oli vain minun arvioni siitä, millä tavoin tämä tämänpäiväinen äänestys todennäköisesti tulkitaan niiden kansalaisten keskuudessa, jotka äänestivät itseäni presidentinvaalien ensimmäisellä kierroksella. Kiitos, tiedotustilaisuus on päättynyt, ja tässä vaiheessa sitten ryhmäkuvat puhemiehistöstä. Jos joku muukin haluaa jäädä kuvaamaan, niin voi jäädä. Kiitoksia ja mukavaa vuoden alkua.